Tervehdys internetin kansalaiset, minä olen Frevelise ja tässä tulee pikkuinen intro tähän videoon, eli olen jonkun aikaa kattellut semmoista peliä kuin Miner Wars 2081 ja nyt huomasin, että se oli Steamissa -50% alennuksessa, niin tartuin tietenkin heti tilaisuuteen ja sen hankin omakseni. Ja tähän hulluuteen sain itseni lisäksi houkuteltua kaverini Kenopipuun. Ja pelaatiin sitä tuossa männäiltana, tunti puolitoista, otettiin vähän tuntumaa. Sen nauhoittelin ja tässä tulisi nyt sitten semmoista meidän kahden näkökulmasta nähtyä ensivaikutelma video kyseisestä pelistä. Pitäkää hauskaa. Joo. Kun on niin tottunut siihen, että spacella hyppää, niin aina menee sormi spacelle, kun haluaa mennä ylöspäin. No se on totta, joo. Elikkä nyt se menee... No joo, on tässä... Tuolla otin suoraan kattoon. Ai! Ei vittu tää... Mä oon tottunut omiin kontrolleihin! Ai! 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 Jos mä saisin, niin mä laittaisin tähän rullaan kyllä vaikka mitä. Tää joo, rullaa se ei vaan... Se ei suostunut ottaa. Mä menin tonne putkeen nyt. Joo, tässä sopis kyllä ihan suoraan ylös ja alas rullassa. What are they thinking? Ai, onks säkin... Mä näen sua samaan kuin säkin aktivoitin, niin molemmat näkee tuon sama jutun. Näkee. Mä... Mä laitan ohjuksen sinne vissiin, missä se... Ai! Saakohan noihin lukittua mitenkään? Tässä oli joku targetointisysteemi kyllä. Täällä on ammuksia ja bensaa ja... Roina, repair. Mä tiedä tarviiko noista nyt mitä. As to take it off. Fuck, mä vaihoin. Mä otan kaikki. Jatkaatte kaikki! Onko tuo räjähtäytynyri? On! Revenge is mine! Mine! Näks tän? Anteeks minne? Näks sä tän lainin, mikä menee nyt? No siis, jos mä teetä painan, niin mä näen. Ai sä et näistä, jos mä... No okei. Okay. Siis tonne tuubiin. Itse, mä luulin, että sä näet sen samalla kun mäkin painan. Ui, tuubi. Jansoni. Tää menee aika sujuvaa vauhtia. Hostiles. Missä? Tuolla. Mihin mä ammun. Vähän oudosti poukkoilin noin, kun ne räjähti. Kyllä se silleen fysiikka toimi siinä, mutta... Ei se kauhean nättiä ollut silmällä. Tässä näkee, että kyllä säkin niin kun, nyt kun sua kattoo, niin säkin meet silleen vähän nykien. Ai joo. Sä käännyt nykien. Kato. Tää. Kääntyminen menee silleen vähän niinku tuk. Kato. No. Näkyykö se? No en mä nyt tiedä, on se vähän ehkä matalan framerateen kääntymistä. Ikään kuin. Liikkuminen on tosi sulavan näköistä kyllä. Joo. Okei, nyt mun tää... Ah, siinä saa, okei. Tää nuoli mun mielestä neuvoo mut aina niinku suhun. Vissiin kun sä hostaat, niin... Ah, okei. Okay. Se neuvoo aina, että mun pitää seurata. Oot sä perseessä kiinni? Joo. Älä ammu mua! En mä oikein mahu täältä. Ota, mä ammun sua ihan pikkusen. En mä tiedä mistä mun pitäis, ei toi shieldi ainakaan. Ei mulle tuu mitään punaista vaurioindikaattoria tai mitään varoitusta. Ammupa vähän. Punainen indikaattori näkyy kyllä. Aa, no ehkä se vähän. Mut en mä kyllä näe, et tiedä, missä on se. Ei, eikö toi on O2 loppuu pian. Ai jaa. Damn, the whole command center is offline. The generators are fried. I can't believe this is happening. Let's get to the basement and try to fire up the emergency power unit. Affirmative. Ähvälläksä, joo. Mistä sä kehit? Ah. Täällä on healthia. Täällä on oksygenia muuta. Joo, oliko sitä. Oliko sulla O2 vähis? Missä se on? Ah. Täällä, tossa noin. Onko sulla muuta tuo headlight päällä? En mä tiedä, mistä sen saa pois? On sulla varmaan. Hall. Wow, tuli vähän pimeä. Noi! Yeah. Onko sulla valot pois päältä vai päällä? No nyt mä laitan päälle. Älä nyt pistä päälle. Pois. Kaikki pois. Ollaan pimeässä. Täällä on pateja. Joo, mä niistin ne jo. Perskele. Wow. Mä voin sitten tukehtua kuoliaaksi.
Sä säilyt hengissä, mutta sulle ei ole ammuksia puolustaa itseäsi. Kuulostaa just siltä, millä pitää. Eihän täällä näe mitään ilman valoja. Tietenkään, mutta sä olisit kuulija. No ei se nyt kovin kuulija. Moroja! Missä? Mä oon jo... Ai, mä otan tämän geijaa, kuulema. Mä oon jossain lukkojen takana. Sä oot jossain... Miksi näin tapahtui? Mä oon jossain ihan eri mestoilla nyt. Nyt väärään paikkaan. Missä sä nyt oot? Missä sä oot? En mä tiedä. Sä oot ihan jossain hevon kuusessa. Niin onkin. Älä messi, tuu ei nyt sä voi vaan poispäin. Kato missä mä oon. Tänne näin. Tuolla on... Tuolta mä tulin. Saakat. Tuolta mä tulin. Mä oon tavattu. Sitten tänne näin. Okei. Heti hukassa, kun on liikaa vapautta. Tässä on joku napanuora aina, mistä näkee. Otsa, mennäänkö? Otsa, perässä. Joo, sinne vaan. Seiniä. Ai! Ai! Dai. Missä on vihollisi? Ja missä? En mä tiedä kuka äsken ampuu, en ollut minä. Miten painan? Mikä nappi tää on? Zoomi! Mitä mä saan zoomin vekä? Ei vittu, nyt mun maksimisuumiset on ihan järkyttävää. Koita painaa G-tä, mulla se ainakin on semmonen... Se jotenkin toglaa tuolta, tai siis ei toglaa vaan. Se jotenkin zoomaa... Wow, Jesus kun zoomaa muuten. Vähän täällä voi snaipata kauas. Jotakin silmää. Tän, ootsä messissä? Levoton. Se meni ylös. Hetkinen, mä voisin säätää vähän mun mausekontrolli, nimittäin se on ihan hullun valikkaalla. Ai jää. Vois säätää alas tota pyörivikki kontrollis. Mä tykkään, että se on... Kato, kun tässä on niin paljon tätä lääniä, mitä pitää kattaa. Se ei käänny ihan samassa, niin nyt se kääntyy vähän paremmin, nyt vähän tarkemmin. Tuntuu vähän paremmin. Vittu, hän täällä on. Tuolla. Miss? Ai, hirveä läjä ihan. Noin. Mulla loppu kudit. Ei, mulla on ohjuksia. Loppu kudit? Joo! What the fuck is it, Storm? Kuka on tää kuteja? Tätkä oli ihan oikeessa. Pystynkö mä vippaan sulle yhteen? Ei mitään väliä. No ehkä jos seuraa... Pystynkö meidän käydä ettiin tuolla? Oli jotakin. Tää on repairi. Mä vaan kolahin täysillä siihen. No nyt sä tarvit sitä repairia. Mulla on muuten kulunut pari palkkia tota happea nyt. Mihin me ollaan menossa tänne? Täällä on joku merchantti. Missä? Täällä? Joo. Eiku missä sä oot? Sä oot mun takana. Oi, kato joo. Merchant. Mixed. Ei se kyllä... Mennään vaan eteenpäin. Mennään vaan eteenpäin joo. Voi pitää piu äänä. What? Where? Tuonne. Mikäs tää hubi tekee? Missä on repairi? Mikä tossa on enemi? Mä pistän nää päälle, mitä ikään on. Mä tein. Okei. Well, we could use some more supplies. Too bad we can't help ourselves. Hei, nyt se... Solar flare approaching, mitä vittua? Nyt se mersantti on päällä, me voidaan mennä sinne niin. Lukeeks sulla ruudussa isolla punaisella, että solar flare approaching, find cover? Joo. Ollaanko me tarpeeksi coverissa täällä? Mä luulen, että joo. Sanoisin, että ehkä. Mut hei, nyt me voidaan mennä sinne kauppialle. Jee, mä essäisin. Okei. Okay. Se solar flare taisi mennä ohi. Joo, eikö ei mä vaan... L. Vittu. Etän... I. Onko se I sitten? Joo, I:stä painat tulee inventoriin, niin sä näet ton... Ai sä oot siellä jo, okei. Okay. Joo. Maksaa... jonkun verran. Nyt mä en oo siellä enää. Missä se näkyy, mitä voi ostaa? Vasemmalla, missä ne oli se vendori. Peruskuteja. 1500. Mitä, missä mulla on raha? En minä tiedä. Onko meillä rahaa? Mulla on 10 000. Mä ostan kuteja sitten. Ostatko kuteja? Ostiks mä jo? Tää on tuplatikki.
kerjää verta nenästä täältä. Mä paastan vähän lisää sitä. Näitä kuteen voi, ei koskaan voi olla liikaa. Mä ostan kaikki vitun kudittaa. Saakutti. Mulle ei jää sitten mitään. Shotta! Kannata voi heittää. No niin. En minä tiedä voiko niitä heittää. Okei, nyt varmaan mennään sitten mennä pitkään. Ootsä, eiku mihin sä menit? Sä mä taas... vähän skouttaan täällä. Se on väärä paikka. On vai? Tänne täällä on ainakin viholliskontakteja. Ei, tänne näin. Aijaa. Vähän tää on kyllä nopea ja vauhikas. Aina osuu naama seinään. No onneksi tää ei kolistele vaan. Sitten ollaan ruvilla tämän jälkeen. Hei, onko tää meidän puolella? What? Mitä? Minne? Mihin sä menit? Menikö sä ylös? Joo. No näin, okay. Näin. Eikö se sun tee näytä missä mä oon? Joo, mut mä en vaan painanut sitä. Just joo. Vähän klaustrofobista tää nyt on. Ai, perustelen. Marcus, what's going on over there? This is serious. Our survey site is under attack. Heavy casualties. Enemy unknown. Madeline, we need you to get us out of here. Go to Hangar 1. Palo pois. Madeline, we'll be at the meeting point on hei, tuolla, kuten. Ahaa, täällä parakseen, jos haluat. I just received a distress call. There are locked miners near you. Go help. Ei sillä enää. Se oli jo tyhjä. Se oli... Se voi olla, että mä oon niistänyt se aiemmin. On mulla kuteja ihan hyvin vielä. Aa, nyt pitää mennä tänne. Ootsä perässä? Joo. Musta tuntuu, että noita ohjuksia voi rätkiä kyllä aika huoletta. Mulla on jo 37 missä. Mulla on 4. Ai jaa. Pystynkö mä heittämään jotenkin... Ehkä niitä voi, mutta... Jettison Cargo. Aa, hei, mikäs? Ai, tässä... Milmausista saa tämmösen, missä saa enginet päällä. Headlights. Okay. Headlights L. Long headlights. Pitkät te... valot. Olipa törkeä. Näkyykö tässä jotain eroa? Olipa törkeä muuten tämä efekti. Tässä tulee ihan tommonen heksagoni, kun joku et liiku mihinkään, kun paat pitkät päällä. Tulee mitä? Ainakin mulla näkyy tommonen ihan niinku heksagoni se, niinku siinä valokeilassa. Mä en tiedä, näetkö sä ton, mihin mä osoitan valolla nyt? Ei tää valasi varmaan sinne. Ei kun jaa, jotenkin toi valasi, mutta ei se varmaan ihan niinku... Jees. No... Äi! Low! Headlight range close. Toggle autoleveli. Autoleveli! Se on se varmaan se, joo. Secondary cam on off. Koolla saa sen päälle. Mitä hän tekee? Kakkoskamera. Näkee taaksepäin. Pystyst. Okei. Ei ollenkaan huono. Mitäs muuta? Harvest device on B. Drilli. Mitäs ne on sitten? Kato. Näytä söyrykamerointi. Näetkö? What? Näetkö tän mun... Tän? Kato. Mikä puikko sulla? Hyi, tökkää silmää sillä vielä. Eli harvesti. Mikä terska se oikein? Sitten täällä on drilli. M:llä saa drilli. Uje! Okei, okay. Näyttää aika reilulta. Sitten kun panokset loppuu, niin voi käydä poraamassa tuolla. Täällä pystyy... Hei, mulla lukee, täällä pystyy, että... Nää pystyy rikkomaan täällä. Drilli. Mulla lukee, että oxygen low. Noin. Okei, vaude. Mä tarvii jostain nyt sitä happea jossakin vaiheessa. Mihin sä... Ai, et sä et tullutkaan perässä. Millä sen saa sen... Mikä toi on? O. Olla saa... Pystyy... ei, toi on hiipoi. Cockpit. Mari grilli. Okei, mennään nyt hirveellä kiirellä. Katsotaan minne. Mennään hirveellä kiirellä, kiitos. Mitä alas pakee? Vittu tätä. Oletko perässä? En oo, mä etin sitä happea tänne. Hei! Nyt mä oon perässä. Takas, seuraa. Mitä sä ammut? Punaisia kontakteja. Missä? Tuli tänne paikka, missä me äsken oltiin. Mennään. Tänne näin.
Oot sä mukana? Joo, anna mennä. Tuleeko semmonen desken tyylinen ulostautuminen tästä? Ai ai ai, melkein törmäsin seinään, mutta sitten törmäsinkin. No onneks et törmännyt seinään. Ei kun miten meidän pitää mennä? Tänne. No, mä en oo nähnyt vihollisia moneen vuoteen. Joo. No nyt näkyy. Oh just, op! Op! Mä saatoin vähän kok-apata tuon. Onpa vähän friendlyä. Mutta vaan kaksi kertaa ja vaan ohjuksella. Ei hemmä, en pitää nyt mennä. Täällä on fuel. Mä en näe mitään. Joo, tuolla on repairia. Meining. Aa, meidän pitää ilmeisesti puolustettaa vai mitä? En mä tiedä. Tässä pitää odottaa. Vittu mä takia. No ei nyt tois joutais oottaa, kun saakutti... Happi loppuu! Hei, täällä on happea, täällä on happea. Missä? Täällä. Onks tää happea? Joo. Ei. No, tässä on happimerkki. Mut ei sitä voi ottaa. Onks tää vihollisia nyt vai? Kuka täällä ampuu? Ah. En mä tiedä. Siinä on kyllä, että O2, mutta... Pikapata. Ei voi interaktoida sen kanssa. Jossain posahti vähän se. Hop, vihollinen. Ammu! Minä ei, kun täällä on ammua, jos haluat. Tässä kato, missä mä oon nyt tänään. En mä ammua tarvi kyllä. Oksygeenia mä tarvii. Tuolla oli kans lisää ammua. No, no se otetaan nyt sit. Mä otan tän, jos sä otat sen. Weapon control. Mikäs tää? Ah. Mäpä menen leikkiin weapon control. Pistetään päälle. Have to use this object. Generator. Ah, se on päällä. Pitääkö se panna pois päälle? Pistin päälle just niin täällä tänne. Okei. Okay. Hei, täällä on... Ei, kun tää on repair. Mikäs weapon control täällä on sitten? Täällä on joku autokannon. Mä pistin sen päälle justiin. Okei, mä otin sen nyt haltuuni. Aha, miten sä voit ottaa sen haltuun? Täällä oli joku, että acquire control tuli. Tiedät, mä ammun nyt ilmeisesti jotain. Ainakin jollain hittarit vähenee. I am invincible! I am about to suffocate! milläs mä pääsin tästä F-l? Okei. Okay. Tää on ihan rejähti. So, sun has erupted. Okay. Missä sä oot? Ah. Mä lentelin täällä samassa huoneessa edelleen. Missä se oli se weapon system, mihin sä loppasit? Se oli, se näkyy tuolla, se oli sen... Mikä siinä nyt lukikaan? Joku... Tää mulle tapahtui. Weapon control lukee täällä. Se oli tämmönen pieni huone. Mitä kautta mä nyt menin sinne? Ai, weapon control. Mä olin siellä. Low fuel. Fueli loppuu vielä. Ai jää. Elikkä mä en liiku nyt sitten. Okei. Okay. Tänne pitää. Ai, nyt meillä on lääniä. Ai, eiköhän tästä selvä. Okei. Okay. Ihan... Sujuvaa toimintaa kyllä silleen, kun tajuaa vaan vähän näitä kontrolleja. Tosta kun me lennetään hangariin. Ilmeisesti. Oh, mie pitää painaa. Jaa! Tässä vittua. Tässä on mappi näkyvä tuu. Näki, katon. Host is loading the sector. Okei. Okay. Mä nyt näköjään menin jonnekin UTV:stä. Mä niinku oon hetkenkään ymmärtänyt, mitä mä ollaan tekemässä. Nähän mä liioin. juoni. Ihan hauska, että tässä niinku näkee näin. Aika lähellä nää kontrollit on, mutta mä oisin kyllä oikeesti käyttänyt tuon rullaan vielä. Joo, no. Kyllä tohon tottuu tohon, kun spacella menee yleensä, se vähän helpottaa. Aika jännä kyllä. Kyllä tästä vähän semmoista deskenttivipat tuli. Mm-hmm. Häh? Mulla ei lataantunut edes oksygenitä, että... Ei mullekaan tullut mitään. Saakka. Oh,
sitä sanoa nappeja paljon. Jaa, nyt pitää mennä. Oot sä tulos. Minne sä lennis? Mä kävin kattoo, ettei siellä ole happea. Ei siellä ollut. Vähän daa, jos ei saa tehtävien välissä ladattua. Oliko tossa joku afterburneri? Trade station laika, reach the hangar. Okei. Okay. Niin joo, mä en mä ainakaan huomannut mitään. Ja vaikka oiskin niin, en mä uskalla käyttää, kun mulla on... Shifti. Niin joo, mä voin pistää appana X ja... Ei tarvitse käyttää energiaa, kun pistää vaan... Ota X pois, niin sä voit leijoon menemään. Aivan. Aivan. Ai, näkö oli hostailija. Who'd have thunk? Damn, turrets are firing on us from all around. We need to take out their generator. That'll cut their power. God damn it! Erä se hei. Enjoy your last moments of life, pigs! Boom! Mulla on loppunut kaikki. Solar flove, eiku, aurinkovoimaa. Tekiköhän tuo damagea? Kyllä, musta tuntuu, että mä oon aika paskana. Armor critical, oxygen loppuu. Ammutaan nyt noita ohjuksia sitten, kun ei muutakaan. Se generaattori ehtinyt ampua sieltä, mutta mä loppu ohjuksia. Mä en yhtä kyllä ehtinyt nähdä, että missä se generaattori siellä lymyy. Miten mulla nyt on ohjuksia ihan huutunut? Tuota... Joo, missä se generaattori siellä? Se on tuolla. Niin mä ammun. Mulla rupee tulee luodinreikeä jo ikkuna. Mulla on vähän samaa meininki. Tää on repairia. Me sä ekana. I'll pretend you didn't say that. And I'll pretend you didn't say that. Okei, okay, nyt on alus korjattu. Sitten kun sitä happea löytää siellä jostain, niin ois kiva. Mitä täällä? Täällä on ammoa, jos tarvit. Hey, did you notice that strange equipment those fighters were using? I don't believe this is Russian military. Hei! Kava, missä sakkia? Hei, missä sä oot? Mä tuun nyt sun peräs. Minä en löytänyt appea mistään. Täällä on fuelia. No ota sinä, minä en tarvi. Täällä on ammoa kans. Ota sinä, mä just otin. Olisiko täällä nyt happeakin? Niin ainakaan näin. Vähän kyllä daa, jos tommoseen kuolee sitten happi loppu. Hei, oot sä messissä? Mihin sä oot? Joo, mä oon mukana, mä oon ihan mukana. Ihan se versi. Ah! Mullakin on vähän kaikki paska. Täällä jatkuis vissiin eteenpäin, tuolla on joku merchantti. Missä merchantti? Tuolla eteenpäin, niin... Mennään sinne. Siellä näkyy. Pong, pong! Auki. Ai, täällä on vaikka mitä. Onko? Onko viholliset? No niin. Banknode. Sinne lähti henki. Kuoliks sä? Joo. Ah, mä spawnaan sen. Okei. Okay. Ihan paskana tulikin. Ihan paskana? Mikä on banknode? Hei, tuolla on happea. Onko? Tuolla happea, tuolla happea. Oksygen. Huhuu. Se ei tehnyt paskaakaan. Ei se ainakaan mun oksygeeniä nostanu. Hacking? Mullakin on oksygeenit low. Mennäänpä tonne merchanttiin, jos se vaikka tekis. Missä se on muuta? Pitääkö mennä sisään? Se oksygeeni meni ehkä. Toi huijaista tuo happitankki, se ei kyllä mitään tee. Miten sinne merchanttiin pääsee? Mä tiiä. Se pitää häkätä. Häkätä. Täällä on joku generaattorikin. Nyt voi treidata täällä merchantin kanssa. Iille. Okei. Okay. Täällä se myy... Myykö se happea vasta?
Medicine. Medicine. Ores. Goods. Fuelia. Health kit ja fuelia. Oxygen tank. Täällä on. Okei. Okay. Tuu hakemaan vaan. Joo, no... Vitsi, että on kallis. Tässä ei pysty... Tässä ei pysty kahdestaan olemaan tossa. Ai niin joo. No ja, mulla on ainakin tankki täällä. Okay. Sinne vaan. Mistä sä löysit sen? Ei tähän vaan pitää, tähän näin pitää mennä. Niin, mutta missä, onko se pohjalla vai? Ei, mä avasin sen joku niistä. Siinä pystyy pistämään niitä tabeja päälle ja pois. Mä otin okay. Kaikki panokset sun muut pois, niin siellä... Mä en muista näitä mikä se. Kuudessa tuossa. 7000. Mit paljon mulla, missä mun raha näkyy? Mulla on, mulla ei ole yhtään rahaa. On nolla rahaa. No niin. Ei no. No mulla on jotain, mitä mä voin vissiin stone. Jee. Yeah. Mitä mä voin myyä? Olisiko antis pitänyt drillailla ja kaikkea muuta roinaa tehdä? Okei, okay, mä vissiin tukehun sitten. No mut sä, se spawnaat sitten heti. Mä voin ruveta henkisesti valmistautumaan. Mennään eteenpäin. Tuo on kyllä vähän daa-mekaniikkaa, en yhtään tykkää. Jaa, mä taas. Kyllä nyt silleen ymmärtää, että ollaan avaruudessa ja näin, että happea pitää olla, mutta... No, ei minusta niinku pelillisesti oo kovin järkevää. Mitä jos joku pelaa vähän hitaammalla tempolla? Niin kuin me. Niin. No, joo, mulla alkaa näkökenttä sumenee ilmeisesti. Mä voin mennä ensin, kun mä kuolen. Mä kuolen koko ajan. Noni, terve. Helvet! Ah, no nyt tuli mission file. Missin, kun me molemmat kuoltiin tai last checkpoint. Mitäs vittu?